No niin, mukavaa päivää tai aamupäivää kaikille. Näyttää, että kello on tasan 10 ja mehän ollaan Veikkola Ollin kanssa Terve kaikille myös täältä. tarkkoja kavereita, niin me ruvetaan aloittamaan webinaaria. Varmaan tässä vielä muutamia ihmisiä tipahtelee webinaarin kuluessa mukaan, mutta he pääsevät varmasti kiinni asiaan. Ja tänään Ollin kanssa keskustellaan, käydään läpi otsikkoa Älykäs ERP käytännössä, eli nyt tietenkin kun Lean-systeemistä pääsääntöisesti puhutaan, niin mitä tuo älykkyys Lean-systeemissä tarkoittaa. Ennen kuin hypätään päivän agendaan, niin muistutuksena, että tämä nauhoitetaan. Nauhoitus tulee jakoon ainakin tuonne meidän Roima User Communityin ja pääsääntöisesti tietenkin toivotaan, että pidätte kamerat ja mikrofonit kiinni. Kysymyksiä toki saa esittää pääsääntöisesti varmaan tuolta chatin kautta, niin helpompi hallita tässä webinaarin kuluessa hommaa, mutta jos on oikein palava halu huutaa jotain väliin, niin ei me sitä Ollin kanssa myöskään estetä. Olkaa ihan vaan aktiivisia. Ja tosiaan, jos naamat ei ole entuudesta tuttuja, niin äänessä tässä parhaillaan Kristo Turunen Roimalta. Toimin täällä meillä asiakasrajapinnassa myyntihommissa ja sitten meillä on ihan oikea asiantuntijakin tässä. Joo, Olli Veikkola, terve kaikille. Tosiaan mun päähomma on niin tuotekehitys, mutta toimin asiakasprojekteissa ja muutenkin myynnin tukena ja muuten kaikenlaisissa hommissa, missä tarvitaan. Yleismies Jantunen. Ja tänään sä olet kaiken näköisen älykkyyden erikoisosaaja ja ilmentymä. No en välttämättä ihan itse, mutta kyllä olen ollut mukana meidän näissä niin kuin tutkimuksissa ja hankkeissa, joissa tätä asiaa on pyritty edistämään. Hyvä. Siinä me henkilöinä ja päivän webinaarin aihe. Ja sitten jos lähdetään purkamaan asiaa, tullaan varmaan tätä monelta eri kulmalta tänään käsittelemään, mutta nyt tänä päivänä ja viime vuosina oikeastaan, jos on tietotekniikasta ja älykkyydestä jotenkin puhuttu, niin tuommoinen AI-terminä, isminä on toki ollut niin kuin kaikissa mahdollisissa keskusteluissa ja julkaisuissa esillä. Haluatko Olli nyt tähän heti alkuun pikkasen kerrata, että mitä nämä eri termit nyt käytännössä niin kuin tarkoittaa ja miten nämä liittyy nyt sitten toiminnanohjaukseen Lean-systeemiin tavalla tai toisella? Joo, jos varmasti kaikki on huomannut, että AI on niin kuin hyvin hotti aihe ollut viime vuosina ja suurin syyhän on ollut tavallaan toi generative AI, tuottava tekoäly, mutta pohjalla toi tämmöinen pieni johdanto termeihin, niin on toi tekoäly ihan geneerisenä käsikkeenä, eli jotain koneita tai ohjelmistoja, jotka kykenee suorittaa semmoisia tehtäviä, jotka vaatii niin kuin ihmisen niin kuin älykkyyttä ja kognitiivisia taitoja ja toimintoja. Se on tavallaan se pohjatermi siellä, iso termi. Ja siellä se jaetaan yleensä niin kuin kahteen, että on tämmöinen koneoppiminen ML, eli joka algoritmien avulla pyrkii tekemään sellaisia algoritmeja, jotka pystyy oppimaan sitä datasta ilman, että sitä eksplisiittisesti siihen ohjelmoidaan. Eli tavallaan se datan avulla pystyy oppimaan lisää ja parantamaan sitä toimintaa. Tätä yleensä on käytetty tuommoisissa koneen näköratkaisuissa, ainakin tähän asti niin kuin Roiman
ainakin Roiman sisällä ja kuvittelisin, että maailmallakin aika paljon niin kuin konenäkö ja tämä koneoppiminen on semmoinen paita ja peppu. Siinä tulikin jo hyvä tämmöinen sivumainospuhe, että vaikka nyt puhutaan Lean-systeemistä, niin Roimalla on myös vahvaa konenäköosaamista. Joo, ja sen yhteyteen myös machine learning, niin kuin koneoppimisalgoritmeja on hyödynnetty jo pidempään. Ja sitten tämä niin kuin hot potato, eli tuottava tekoäly, eli tämmöinen tekoälyn alaluokka, joka keskittyy siihen, että se pystyy luomaan näennäisesti ainakin niin kuin uutta sisältöä, kuvia, tekstiä, ääntä, videoita. Ja OpenAI nämä mallit on ollut siellä niin uran uurtavat, ja nythän sieltä löytyy vaikka kuinka monta tarjoajaa tämmöisille malleille. Oikeastaan sielläkin niin kuin pohjalla kuitenkin, niin kuin tuossa on noin 2 vasemman laidan pyramidia kärjet vastakkain, niin katsoa sitä alempaa, niin kuitenkin nämä ylemmätkin perustuu tällä hetkellä pääasiassa tämmöiseen tilastolliseen laskentaan, optimointitekniikoihin ja ihan niin kuin niin kuin perinteiseen deterministiseen koodaamiseen tai algoritmeihin, ihan niin kuin tavallaan semmoisia perinteisiä if-then-else-tyyppisiä, toki vähän monimutkaisempia, mutta tavallaan ne pohjimmiltaan perustuu tuommoisiin, niitä on vaan nyt tässä opittu käyttämään innovatiivisella tavalla ja saatu tuotua sinne sitä datamassaa, niin kuin valtavat määrät datamassaa tuolta niin kuin verkosta niin kuin sen pohjaksi. Eli voidaanko sanoa, että vaikka nuo AI, machine learning on nyt niitä niin kuin kuumia perunoita, niin käytännössä tekoälyyn, AI:hin liittyviä asioita, kuten nyt esimerkiksi tuo alempi pyramidi, jonka sisältö oli Gartnerin kartastosta varastettu, niin niitä on tässä tehty jo. Joo. Lean-systeeminkin parissa. Kyllä. Nämä on niin kuin enemmän sitten semmoisia, mitä on jo pidempäänkin tehty erilaisia ratkaisuja perustuen näihin tekniikoihin. Että joo. Kyllä. No ainakin mulle itselle tekoäly aika paljon on nyt näkynyt erinäköisinä botteina, joina voi esimerkiksi tekstisyötteitä laittaa ja sieltä tulee sitten oikeat vastaukset. Mites tämmöistä kuvailisit Roiman Lean System -tuotekehityksen silmälasien kautta? Joo, mekin ollaan näitä jo niin kuin web-ponnistettu, eli on toteutettu tämmöinen Lean AI-botti, johon on tämmöisen OpenAI-mallin päälle niin kuin tuotu sitten niin kuin Lean System-dokumentaatio, kaikki toimintokuvaukset, uudet piirteet, dokumentit, kaikki missä on niin kuin kuvattu sitä meidän järjestelmän toimintaa, myös ohjaustietoluettelo. Ja tehty tämmöinen, niin kuin mistä voi kysellä luonnollisella kielellä, ja sitten se generoi vastauksen, joka on joskus hyväkin, joskus taas menee aika lailla huti. Eli tämä perinteinen jotkuthan nyt viimeisimmät kommentit joltain asiantuntijat on, että nämä generatiiviset mallit on puppageneraattoreita, ja aika useinhan ne tavallaan, sehän perustuu jonkunlaiseen todennäköisyyslaskentaa kuitenkin pohjimmiltaan, niin sieltä voi aina todennäköisyydet mennä vähän huti. Mutta tavoitteena olisi kuitenkin, että jossain vaiheessa me pystyttäisiin myöskin tämä julkaisee virallisesti, mutta tällä hetkellä vielä sen verran on semmoista niin sanottua hallusinointia vielä tiettyjen kysymysten kohdalla, että ei ole vielä siinä kunnossa, ja se toimenpide, mitä me ollaan tämän osalta nyt aloitettu, on meidän oman ihan perusdokumentaation niin kuin läpikäynti ja sen kattavuuden tavallaan kasvattaminen, että meillä olisi kattavampi dokumentaatio olemassa, joka voitaisiin niin kuin tämmöiseen malliin niin kuin yhdistää, ja sitten todennäköisesti saataisiin sitten semmoinen botti aikaiseksi, joka voitaisiin sitten julkaista.
julkaista kaikille. Kyllä, eli tekoälykin on siis käytännössä aika tuommoista alkuarvoherkkää, niin kuin mikä tahansa automatisoitu tietojen käsittely. Siitä ehkä sitten hyvänä aasinsiltana, eli tämän tyyppisiä asioita Veikkola Ollin tuotekehityslaboratoriossa on jo pidemmän aikaa kokeiltu ja tehty, mutta jos pikkasen kuvailet, minkälaisia asioita pitää ottaa huomioon sekä tietenkin meidän omassa tuotekehityksessä, mutta sitten siellä asiakaspuolella järjestelmiä käyttävissä yrityksissä, kun halutaan hyödyntää tietojärjestelmien mahdollisuuksia isojen datamassojen kanssa, esimerkiksi siirtymällä tuosta niin kuin manuaalisesta tietojen käsittelystä erilaisten automaatioiden ja jopa sitten sen varsinaisen tekoälyn hyödyntämiseen. Joo, me ollaan tätä nyt tutkittu ihan niin kuin oikealla datalla tutkittu jonkun verrankin tässä jo toista vuotta, että mitä tuommoisen liinin käyttäjän datalla voisi niin kuin saada aikaiseksi niin kuin näillä tekoäly, koneoppimis ja ihan niin kuin tilastollisilla vähän niin kuin edistyneemmillä algoritmeilla. Ja siinä on tullut niin kuin hyvin vahvasti esiin tämä datan määrä ja laatu. Eli tämmöiset koneoppimis ja muut AI-algoritmit, ne vaatii yllättävän paljon sitä dataa ensinnäkin, että ne pystyy niin kuin oppimaan tai havaitsemaan jotain niin kuin semmoista trendejä tai muuta siitä datasta. Ja sitten se vaatii sen, että se data olisi niin kuin liittävän laadukasta ja sitä olisi niin kuin systemaattisesti syötetty samalla tavalla. Niin kyllä tässä niin kuin aika nopeasti aina päätyy siihen, että okei, täällä ei ole ehkä riittävästi sitä dataa olemassa, jotta siitä voitaisiin tehdä mitään niin kuin päätelmiä, jotka olisi niin kuin riittävän todennäköisiä, että ne on oikein. Ja sitten toinen on se, että siellä on kaikenlaista, niin kuin sen datan laadussa on haasteita, että siellä on semmoisia poikkeamia siinä datassa, jotka niin kuin näyttää, että nämä ei voi pitää paikkansa. Eli puhutaan tämmöisistä niin kuin anomalitista, eli tavallaan jotain, joka ei todennäköisesti ole oikea arvo, vaan on vahingossa syötetty. Tai on joku poikkeustilanne tai vahingossa syötetty niin kuin väärää dataa, ja ne pitäisi saada niin kuin putsattua siitä, koska muuten ne vaikuttaa siihen niin kuin, että mitä siihen päätökseen liikaa. Ja sitten toinen näkökulma on sitten tämä niin kuin prosessit, että jos halutaan niitä prosesseja niin kuin, niistä saada jotain informaatiota irti, niin ne pitäisi tehdä niin kuin riittävän samalla tavalla joka kerta. Eli tavallaan pitäisi tunnistaa ne prosessit ja sitten varmistaa, että sieltä tulee sitä dataa, sitä syötetään samalla tavalla, jotta me voidaan sen perusteella sitten niin kuin jotain päätöksiä tehdä, analysoida ja saada jotain järkevää ulos. Ja sitten vasta kun tavallaan on päästy siihen, että meillä on riittävän standardoidut samanlaiset prosessit ja datan laatusta on riittävästi ja se on riittävän laadukasti, että pystytään poistamaan ne niin sanotut väärät arvot tai liian poikkeavat arvot, niin sitten vasta vaan päästään tuonne niin kuin oikeasti niin kuin siihen, että voitaisiin hyödyntää sitä. Tämä on tämmöinen inhottavaa arkirealismia taas, että jotta päästään tämmöiseen niin kuin edistyneisiin algoritmeihin ja logiikoihin niin kuin oikeasti hyödyntää, niin pitää ensin tehdä se pohjatyö hyvin. Eli sä rupesit tässä nyt tämmöisestä arkirealistiksi ja Joo. Palattiin taas niin kuin perustietojen, prosessien luomiseen, datan laadun parantamiseen tai oikeastaan voisi sanoa myös varmistamiseen, että se data on oikeellista ja sitten päästään kenties niin kuin kiipeämään niillä tasoilla seuraaville. Joo. Kuulostaa sinänsä nyt ensiksi vähän ikävältä asialta, mutta jos
sitten katsotaan ja pohditaan hetki sitä, että miten Lean-systeemi jo nyt tänä päivänä pystyy sitten auttamaan tämän datan laadun oikeana pysymisessä ja varmistamaan, että nämä perusedellytykset toteutuvat. Pystytkö sieltä heittämään jotain tämmöisiä toimintoja, jotka voisivat olla asiakkaille erityisen hyödyllisiä? No tuossa tulee viime ajalta tämmöinen toiminto, mikä on tehty erään asiakkaan kanssa yhteistyötä ja on tulossa nyt tuotteeseen. Eli jotta saataisiin perustiedot kuntoon, niin tässä on tämmöinen vaiheaikojen päivitys Toteman perusteella tyyppinen ratkaisu. Eli työvaiheiden, tuossa ensimmäinen ylänurkka vasen, niin siellä näkyy työvaiheiden selailu. Me voidaan tuoda semmoinen indikaattori, me lasketaan toteutuneesta tunneista toteutunut vaiheaika, ja meillähän on tiedossa, mikä on se vaihemallilla oleva suunniteltu vaiheaika. Ja me voidaan tuoda indikaattori, ja toki niin kuin numeronakin esiin, että kuinka paljon se toteuma poikkeaa siitä suunnitelmasta. Ja jos tuo näkyy, sit voi itse asettaa nuo rajat, milloin on keltaista ja punaista tuolla, että jos se poikkeaa liikaa, niin pannaan sinne punainen valo, ja sen jälkeen voidaan siirtyä tämmöinen, jos keskellä tämmöiselle omalle näytölle katsoa tämmöistä vaiheen toteumahistoriaa ja katsoa, että paljonko ne on keskimäärin poikennut, sinne lasketaan keskiarvoa siitä toteutuneesta vaiheesta. Tuossa voi suodatella itse sitä, että kuinka pitkälle taaksepäin niin kuin haluaa nähdä niitä toteutuneet, tämän vaiheen toteutuneet toteumaa, ja sitten sen jälkeen tuosta suoraan lomakkeelta voi työkalulla tuonne oikeaan ylänurkkaan niin lähtee niin kuin päivittämään niitä vaihemallin tietoja kuntoon. Eli tavallaan tämmöinen yksinkertainen feedback tai tämmöinen feedback loop sieltä toteumien kautta takaisin sitten, että saataisiin niin kuin ne suunnittelutiedot eli vaihemallin niin kuin yksikköaika kuntoon. Joo, tuotekehityksen mielestä yksinkertainen feedback loopi varmasti, mutta uskoisin, että elävässä elämässä niin hyvin käyttökelpoinen työkalu, millä pystytään isojakin datamassoja parantamaan, pitämään hyvänä, ja tietenkin elävässä elämässä monet teistä valmistavan teollisuuden yrityksiä, niin erittäin tärkeää, että vaiheajat keskeisenä tietona on kunnossa. Se vaikuttaa suoraan sitten tuotannon tehokkuuteen, läpimenoon. Tämä oli yksi erittäin hyvä esimerkki, tuotannon vaiheaikojen kunnossapito. Miten sitten tuolla esimerkiksi hankinta, logistiikkapuolella Lean-systeemissä yleensä asiakkailla hillittömät määrät nimikkeitä, joilla on myös lukuisia erinäköisiä parametreja, jotka ohjaa esimerkiksi niiden ostoa. Mitä näkisit, että siellä pystytään jo nykytoiminnoilla tuomaan älykkyyttä? No, meillähän on pitkään ollut tämmöinen ABC-analyysi toiminnallisuus Leanissä, eli meillä on perustuu siihen, että lähdetään siitä nimikkeen kysynnästä liikkeelle, luokitellaan niin kuin ne nimikkeet ABC-luokkiin, ja sitten siellä on erilaisia algoritmeja, joilla voidaan sitten näitä ohjausarvoja laskea, että minkälaiset niiden kuuluisi olla. Ja tavallaan sitten on mahdollisuus seurata ja analysoida, miten hyvin se on onnistunut, ja päivittää niitä ohjausarvoja nimikkeelle. Tämmöinen on ollut meillä pitkään, mutta nyt erään asiakkaan kanssa on sitten mietittiin, että miten tämän pystyisi niin kuin jalkauttamaan paremmin, koska nyt kun tämmöisen isolle nimikemassalle laskee tämmöisen ABC-analyysin, niin on ehkä niin kuin vähän sitten pelko pöksyissä, kun menisi päivittämään tuosta vaan kaikille ne laskennalliset ohjausarvot kuntoon, niin tämä asiakkaan ideasta niin lähdettiin sitten liikkeelle, että tuodaanpa ne ABC-laskennan tulokset niin kuin suoraan sinne, missä tehdään
tehdään niitä päätöksiä siitä, että paljonko tilataan tai paljonko valmistetaan. Eli on tuotu nyt tuohon esimerkiksi ostoehdotusnäytölle näkyviin, että kun siinä on se, mitä järjestelmä on ehdottanut tilattavaksi vaikka 40 tuossa tapauksessa tätä nimikettä, niin siinä on ABC-laskelmaehdotus, että niitä kannattaisi tilata 105 kerralla. Ja tässä tietenkin ideana se, että sitten voisi miettiä ostajaa, että jos hän on tilaamassa 2 esimerkiksi, ja ABC-laskenta ehdottaa, että 100 kannattaisi tilata kerralla, niin kannattaisiko mun nyt tilata kuitenkin vähän enemmän, ja erityisesti jos on vielä joku edullinen osa, jota on helppo varastoida, mitä menee kuitenkin ABC-laskennan mielestä aika paljon, että sitä kannattaisi pitää vähän enemmän varastossa, niin mä voisin nyt sitten saman tien muuttaa tuon tilatun määrän, plus että tähänkin on sitten tehty tämmöinen työkalu, että saman tien voit myöskin käydä sitten työkalulla sen nimikkeellä olevan niin kuin ohjausarvon päivittämässä. Et nyt tavallaan sitten tämän jalkautetaan tämän tavallaan ABC-laskennan tulosten tarkastelu ja sen perusteella perustietojen kuntoonlaitto, niin sitten siihen päivittäiseen tekemiseen. Ja vastaava löytyy niin kuin työt näytöltä, kun ajatuksena, että jos siellä katsoo niin kuin valmistusehdotuksia, niin samalla tavalla niin vastaavan toiminnallisuuden voisi tehdä sielläkin. Eli tällä voi halutessaan, jos on täysiluotto järjestelmään ja algoritmeihin, niin täysin automaattisesti roilauttaa, jos käyttää tämmöistä tieteellistä termiä, niin järjestelmän laskemat optimaaliset ohjausparametrit nimikkeille, tai sitten jos on pikkasen epävarmuutta ja haluaa ehkä enemmän olla siinä niin kuin itse ohjaajana, niin saa sitten hyvänä esimerkkinä vaikka ostoehdotuksille nämä tulokset näkyviin ja siitä sitten itse arvioida. Ja jos on järjestelmän älyn kanssa oma äly samaa mieltä, niin sitten päivittää. Ja tämähän on niin tyypillistä nyt erityisesti näille puppageneraattoreille, eli näille generatiivisille, että siinähän tarvitaan aina ihminen verifioimaan, että onko se lopputulos, minkä se antaa, niin onko se niin kuin oikein ja käyttökelpoinen. Niin tämä on vähän niin kuin samanlainen mekanismi nyt tuodaan tähän sitten tämän ABC-laskennan niin kuin yhteyteen, että tässä niin käyttäjä pystyy sitten sitä työtä tehdessään verifioimaan, että olikohan ne arvot järkevät. Tuossa voi käydä katsoa saldoprofiilista, että mitä siellä on ollut historiaa ja muuta vilkaisee, että näyttääkö se siltä, että se laskenta on ehdottanut tai järkevää, vai onko se nyt jostain syystä mennyt hakoteille. Kyllä, eli yhdistetään algoritmiikan, koneälyn parhaat puolet ja sitten tuodaan siihen se ihmisen arvostuskyky mukaiseksi. No ABC-analyysin kaverina ainakin kirjallisuudessa aika usein löytyy tämmöinen XYZ siinä vielä kaverina, niin miten Lean System voi laajentaa, sanotaanko ABC-analyysin lisäksi logistisen toiminnan tehokkuutta XYZ-analyysiin? No, ei nyt mennä siihen täyteen XYZ-analyysiin, mutta yksi keskeinen tarkastelukohde, siellä on tuo kulutusvolyymi, ja senhän saa Leanistä ihan vaikka nimikkeet näytöltä, että kuinka paljon sitä on viimeisen kuukauden, 3 kuukauden, 12 kuukauden, onko siellä vielä 24 kuukauttakin. Ne volyymit näkymiin ja pystyy järjestämään siellä niitä nimikkeitä niin kuin kulutusvolyymin järjestykseen. Ja periaatteessa sen avulla voisi sitten niin kuin katsoa, että sitä sijoittelua, että ne joissa on niin kuin paljon volyymiä, niin ne laittaa sinne lähemmäs, ja ne joissa on vähemmän volyymiä, niin kauemmas. Ja tämähän voisi toki tehdä jonkun niin kuin ihan taustajonkin, mutta nyt sen pystyy esimerkiksi manuaalisesti jo käymään sieltä kaivamassa. Nyt kun linjasit, että nimikkeet näytöltä löytyy tämmöiset luvut, ja jos joku nyt omassa yrityksessä ja Leanissä käy katsomassa nimikennäyttöä, niin ja ei niitä löydä, niin voidaan varmasti paljastaa, että ne luvut lasketaan tämmöisillä Lean Systemin mittaristoajoilla, jotka löytyy sieltä tuotteesta, ja niiden tulokset on sitten
parametroitivassa näkyviin monille eri näytöille liinissä, kuten esimerkiksi nimikkeet näytölle, jolloin tämmöiseen. Joo. Ja ne pystyy, jos ei niitä vielä ottanut käyttöön, niin ne pystyy ensimmäisellä kerralla laskettamaan vaikka 3 vuotta taaksepäin, mutta se täytyy vaan varautua, että se ottaa sitten hetken, kun se siellä pyörii, että vaikka viikonlopuksi sitten sinne laskemaan niitä lukuja, mutta yleensä sillä lasketaan vain muutama viimeinen kuukausi niin kuin uudestaan, koska se historia ei siellä enää muutu. Eli mittaristoajoilla saa kaikki tämmöiset perinteiset KPI-arvot, siellä taitaa olla satoja eri arvoja laskennassa, niin esilaskettuina ja käyttäjien sitten helposti hyödynnettäväksi. No, tuossa alussa puhuttiin kovasti datasta, tiedosta, kaiken tämmöisen päättelyn, tulevan tekoälyn ja muun pohjana se laadukas data. Lean-systeemi itsessään pitää toki niin kuin sisällään jo paljon tämmöistä yrityksen, voisiko sanoa, transaktionaalista dataa ja sitten sitä niin kuin perustieto, masterdata massaa. Tietenkin maailmassa on paljon kaikkea muutakin siihen yrityksen toimintaan liittyvää tietoutta, dataa. Joo. Miten nämä nyt sitten, Olli, saataisiin tähän älyn piiriin? Se on just tuo hyvä kysymys, että järjestelmää ei voi tietää mitään, mitä sille ei ole syötetty tai sinne ei ole päätynyt tietoa. Et sen takiahan ihminen on täysin ylivertainen nykyään niin kuin päätöksentekijänä tietyissä tilanteissa, koska se tietää paljon enemmän kuin mitä järjestelmään on niin kuin syötetty tai tuotu sitä tietoa. Mutta yksi keino saada niin kuin tietoa on toki ottaa niiltä koneilta ja laitteilta tai ylipäätänsä ulkopuolelta jostain, missä tieto on saatavilla, niin ottaa sitä jonkun liittymärajapinnan kautta liiniin. Ja meillä on niin kuin mekanismeja, erityisesti täällä konelaitepuolella, niin kuin löytyy jo valmiita mekanismeja ja ratkaisuja, joissa niin kuin sitä tietoa tuodaan ulkopuolelta liiniin, mutta nyt on rakennettu tämmöistä ratkaisua, jossa niin kuin saataisiin niin kuin standardiroiman ratkaisu siihen konelaitetieron tuomiseen niin kuin ihan sinne liiniin asti. Siihen liittyy myös tämmöinen historiatietokanta, johon kaikki se data menee, ja sitten tietyt valitut semmoiset mielenkiintoiset suuret voidaan tuoda liiniin saakka, ja niiden perusteella tehdä erilaisia asioita, onko ne sitten hälytyksiä tai jotain laskentaa, OE-laskentaa tai KPI-lukuja, tai sitten jotain analyysiä siitä, että vaikka ennakkohuoltoja varten, että olisiko nyt aika sitten niin kuin tehdä huollot ajoissa ennen kuin sitten se kone vikaantuu. Kyllä, eli se älyn piiriin oleva datan määrä saadaan tarvittaessa tätä kautta moninkertaiseksi. Ja mainostetaan tässä välissä, että tästä on oma webinaari tästä kone-laiteliitettävyydestä pidetty, ja sen nauhoitteet ja matskut löytyy kanssa tuolta Roiman User Community-sivustolta, ja jos ei sieltä löydä, niin voi toki meiltä pyytää. Niin. Jos teillä on jotain, mistä voisi niin kuin tämmöistä ulkopuolelta hyödyllistä tietoa tuodaan liiniin, niin meiltä löytyy sitten myöskin rajapintojen kautta, niitä voidaan tuoda, että tavallaan että saadaan sitten ne hyötykäyttöön sieltä. Eli voidaan linjata, että Lean-systeemissä niin kuin nykyisellään on jo aika paljon ihan Gartnerinkin karttojen mukaan tekoälyksi kutsuttavia ominaisuuksia, mahdollisuuksia hyvin pitkälti siellä niin kuin datan laadun varmistamisessa ja parantamisessa. Nuo esimerkit, mitä Olli tuossa kävit, niin oli nyt semmoisia paikkoja, missä nähdään oikeastaan niin kuin erinäköisiä yksittäisiä numeroita ja indikaattoreita, että onko kaikki ok tai miten hommaa pitäisi parantaa. Miten sitten, jos käyttäjä haluaisi vähän päästä ylemmälle tasolle ja nähdä sitä kuuluisaa isoa kuvaa? Joo, meillä löytyy valmiina jo parikin
tapaa tuoda esille sitä että jos nyt niin kuin järjestelmästä löytyy sitä paljon tietoa, niin mitä kautta sitä voidaan tuoda niin käyttäjälle esille. Ja tämä Progress Trackerhan on yksi tämmöinen toimintokokonaisuus, missä niin kuin voidaan tehdä erilaisia tarkistuksia, kerätä sitä tietoa järjestelmään. Tänne periaatteessa voitaisiin koodata erilaisia algoritmeja, älykkäämpiäkin algoritmeja tuonne pohjalle, mutta periaatteena on se, että pyritään tuomaan visuaalisesti esille jonkun seurattavan kokonaisuuden, on se sitten projektiaktiviteetti tai toimituskokonaisuus, että missä se menee. Ja tuolla on tärkeä meidän mielestä tuo keltainen valo, ei pelkästään, että kaikki on ok tai on ongelmia, vaan tuo keltainen valo, että miten sitä pystyisi vielä paremmin hyödyntämään, että pystyttäisiin ajoissa näyttämään, että okei, nyt ei ole vielä ongelmia, mutta nyt on niin kuin näkyvissä, että jos jatketaan tätä rataa, niin ongelmiin päädytään. Eli jonkunlaista todennäköisyys- ja trendianalyysin yhdistelmää ja siitä sitten niin kuin tuommoinen indikaatio, tai sitten, että me tavallaan tunnistetaan ne tilanteet, joista yleensä on päädytty ongelmiin, ja sitten voitaisiin tuoda ne tuollaisella keltaisella varoittavalla valolla ajoissa esille, ja se oli silloin alun perin, kun tämä julkaistiin, muista kuinka pitkään siitä oli, niin tämä keltainen tämmöinen ennustava oli meidän mielestä niin kuin mielenkiintoinen mahdollisuus, että miten voitaisiin sitä hyödyntää. Ja nyt varmaan nämä AI ja ML ja muut tämmöiset edistyneet algoritmit mahdollistaisivat varmaan vielä paremmin niin kuin tuon ennustettavuuden, ennustavan varoituksen tuomisen niin tämmöiseen Progress Tracker-maailmaan ja sitä kautta niin kuin ihmisten tietoisuuteen, että nyt olisi jotain, mihin kannattaisi niin kuin tutkia nyt ja selvittää ennen kuin se on ongelma. Toki varmaan reaalielämässä tuo keltainen, tietenkin kaikki haluaa nähdä pelkästään vihreitä, mutta keltaisen voisi ehkä jopa sanoa tuossa tärkeimmäksi ominaisuudeksi, että sillä pystytään ennaltaehkäisemään punaisten valojen tulemista, eikä vaan todeta, että nyt hommat on pöksyssä. Toki ensimmäinen taso on se, että noita punaisia sieltä poimii pois, että jos sieltä jää asioita tekemättä esimerkiksi, jotka pitäisi tehdä ajoissa, niin ne on sellaiset niin kuin hyvin yksinkertaisilla asioilla saadaan jo se taso, että joku paikka, mistä näkyy, että joku jää unohtunut tehdä, että muistetaan tehdä, mutta sitten seuraava taso on se, että siinä on niin monella tasolla niin kuin tavallaan. Eli voisiko sanoa, että Progress Trackerilla nostetaan niin kuin tarkastelutasoa yhden pykälän ylöspäin, jolla siinä niin kuin perustiedossa vaan nostaa niin kuin kokonaisen prosessin tasolle tarkastelemaan, että eteneekö meillä prosessit kunnolla. Mitäs jos sitten haluaa vielä pompata, vieläkin ylemmäs? No, en mä tiedä ylemmäs, mutta toinen tapa niin kuin tuoda esille erilaisia, niin kuin visuaalisesti esille erilaisia asioita on tämä meidän factory dictating, eli tehdaslayoutin mukaan visualisoitu tilanne, nykytilanne, reaaliaikainen tilanne, jossa voidaan sitten tuoda esille erilaisia asioita. Ja tuossa oikealla nyt vilkkuu toi resurssin ympärillä tuommoiset reunat, niin siellä on nyt vikatilanne, joka on saatu sieltä koneelta suoraan tietoa, että siellä on vikatilanne päällä. Se voidaan laittaa täällä vilkkumaan, jolloinkin täältä ylätason tilannekuvastakin näkee heti, että siellä on vikatilanne päällä koneella, mutta toki niin kuin tänne voitaisiin tuoda mitä tahansa myös tämmöisiä erilaisten analyysien lopputulemia, että joko tulevaisuuteen niin kuin katsovia tai sitten menneisyydestä. Kyllä, erittäin hyvä visuaalinen työkalu kokonaisuuksien havainnointiin. Ja nyt kun ollaan tässä katselemassa tätä meidän demoyrityksen tuotantolejauttia, niin siitä ehkä tämmöisenä loistavana aasinsiltana. Monet Lean System-asiakkaat vahvasti tekee tuotannollista toimintaa ja ehkä se niin kuin yksi tuottavuuden mittari on se, että saadaan tehokkaasti tuotteet läpi tuotannosta ja siellä tuotannon suunnittelu tietenkin vahvana työkaluna, niin
Miten näkisit, että tämmöinen niin kuin algoritmiikka, kenties tekoäly auttaa siellä puolella? Kyllä sitähän on perinteisesti jo käytettykin, että on erilaisia tuotanto-ohjelman luontityökaluja ollut jo aiemmin, varsinkin tuolla Process Balancer puolella, mutta me ollaan myöskin jo aikaisemmin tehty erilaisia tämmöisiä niin kuin tuotannon jonouttamisajoitustyökaluja, jotka niin kuin tietyllä perinteisellä niin kuin tämmöisellä niin kuin sääntöpohjaisella algoritmikalla pyrkii muodostamaan optimaalisen tuotantojonon tietylle resurssille ja tavallaan tämmöinen voidaan sitten automatisoida, että se aina pitää tietyn määrän päiviöistä tuotantojonoa siellä olemassa ja sitten aina luo sinne lisää ja avaa niin kuin tietyn määrän töitä sieltä automaattisesti sinne tuotantoon ja tämmöisillä algoritmeilla on jo tähän mennessä niin kuin useammassa kohdassa niin tehty erilaisia niin kuin, ja mä näen, että tämä on ihan selvästi trendi, joka jatkuu. Tänne tuodaan sitten optimointia, eri tasoista optimointia ja muuta niin kuin mukaan. Ymmärsinkö oikein, että nämä on nyt vähän asiakaskohtaisesti tehtyä nämä optimointialgoritmit? Uskallatko luvata, että tästä tulisi tuotteeseen joku? Joo, meillä on tuossa työn alla, että saadaan siitä tuotteistettua semmoinen että saadaan tuotemainen versio siitä myöskin. Kyllä. Eli seuraavassa versiossa tuolta tuotannon optimointialgoritmikka puolelta on syytä olettaa uutta näkyvää Lean-systeemiin. Miten sitten, jos tässä webinaarin loppuaika hiukkasen katsotaan, että minkälaisia muita mahdollisuuksia kuin tuotannon optimoinnin työkaluja Lean System -tuotekehitys näkee? Joo. Tässä on, mitä nyt ollaan tässä tutkittu asiaa ja kokeiltu, niin tässä on semmoisia asioita, mitä on tällä hetkellä näkyvissä, että tulevaisuus ainakin tuo tullessaan, ja toki ollaan koko ajan niin kuin mieli ja avoinna ja tutkitaan, mitä kaikkea tuolla tulee ja mitkä asiat kehittyy eniten, mutta toi on selkeästi yksi on toi, että saadaan se AI tai jonkinlainen älykkyys osaksi sitä käyttöliittymää, eli tämmöiset älykkäämmät haku- ja avustetoiminnot käyttäjille. Et se on ihan selkeä. Tuolla asemmassa laidassa näkyy tuommoisia Smart Data Entry, Smart Navigation ja sitten tämmöisiä semanttisia filtreitä. Mulla on muutama kalvo niistä tuossa seuraavassa, mitä ne voisi käytännössä olla, mutta toinen asia on sitten tämmöinen niin kuin sen datan analysointi ja sieltä niin kuin erilaisien trendien ja yhteyksien havainnointi. Eli aikasarjadatan analyysit ja sitten erilaiset korrelaatioanalyysit. Tätäkin ollaan nyt tuossa tutkittu jo, että mitä kaikkea sieltä voisi saada sitä datasta irti. Ja just tämä on mun mielestä yksi niin kuin potentiaalinen tapa saada niitä keltaisia värejä, eli ennakkovaroituksia aikaiseksi. Sitä voitaisiin niin kuin näyttää keltaista perustuen tämmöiseen niin kuin aikasarja trendianalyysiin tai jonkunlaiseen muuhun analyysiin, jonka perusteella voidaan sanoa, että okei, tässä on iso riski, että tämä eskaloituu tästä niin kuin oikeasti ongelmaksi. Ja sitten toi kolmas kohta on just toi koneen laitetiedon hyödyntäminen, että jos me saadaan dataa sieltä ulkopuolelta, semmoista erilaista olosuhdedataa tai laitteesta tietoa, niin että minkälaisia niin kuin analyysejä voidaan sen perusteella tehdä ja just ehkä niin kuin ennakkohuollot ja sitten tuommoiset niin kuin korrelaatioanalyysit, että ymmärrys siitä, että mikä niin kuin vaikuttaa mihinkin. Niin semmoisten saaminen on selvästi niin kuin kolmas alue, mikä on näkyvissä tässä. Ja tuossa voisi katsoa nyt, minkälaisia nämä älykkäämmät hakutoiminnot voisi olla. Yksi on tämmöinen niin kuin luonnollisen kielen käyttö ja ymmärrys, että voisi niin kuin ymmärtää, että tuossa on esimerkkejä, että kun hakee sanana dentist, niin se osaa löytää kumminkin dental expenses, medical and dental expenses
se ei tarvitse olla samassa muodossa, se ymmärtää sen sanan merkityksen, tai tuolla toisessa kuvassa on donation, ja se niin kuin pystyy löytämään sieltä erilaisia asioita, jotka niin kuin kumminkin käsitetään niin kuin samaan aihealueeseen liittyviksi. Tämä on yksi. Eli tavallaan voidaan käyttää tuo käyttäjän antama syöte siellä tekoälyllä, joka pystyy sitten antamaan meille niin kuin siitä ymmärrystä siitä, että mitkä kaikki asiat voisivat olla niin kuin suunnilleen samaan tarkoittavia. Tämä on yksi mahdollisuus tässä tulevaisuudessa. Sitten toinen on tämmöinen älykäs tietojen syöttö, eli tavallaan tuossa on esimerkki siitä, että kopioidaan sähköpostista toi niin kuin signature, eli siellä on ihmisen yhteystiedot ja tiedot sähköpostin ihan vaan tekstinä, ja sitten me voitaisiin vaan pudottaa se johonkin tämmöiseen älykkääseen lomakkeeseen, joka osaa sitten kaivaa sieltä, että mikä oli se nimi ja sukunimi ja erilaiset puhelinnumerot ja muut, siitä osaa niin kuin päätellä siitä liitetystä tekstistä. Eli tavallaan vähän älykkyyttä lisää siihen liittämistoimintaan. Kuulostaa kuitenkin aika lailla käyttäjän elämää helpottavaa. Joo, nämä on enemmän semmoisia niin kuin elämää helpottavia asioita. Ja sitten kolmas voisi olla tämmöinen älykäs opastusnavigointi, eli käyttäjä voisi luonnollisella kielellä kysyä, että haluan lisätä uuden asiakkaan, ja sitten järjestelmä voisi ohjata, että okei, mene tänne ja tee näin, niin saat lisättyä uuden asiakkaan. Eli tämmöinen Copilot-toiminnallisuus voitaisiin ajatella, että olisi järjestelmässä mukana. Tämmöisiä tavallaan auttavia ja helpottavia ominaisuuksia jatkossa on niin kuin mahdollista näillä näkymin lisätä järjestelmään. Ja nyt mitä enemmän niin kuin eri osapuolet tässä niin kehittää näitä ominaisuuksia helpommaksi, ja tulee meille niitä lisätä. Että tavallaan se, että sä oot siellä eturintamassa, niin se on aika kallista touhua ihan ensimmäisenä. Mutta sitten kun pikkasen odottaa ja ne niin kuin yleistyy ne ominaisuudet sekä näissä meidän kehitysalustoissa, että niin kuin ne kielimallit kehittyy ja yleistyy ja ne tulee edullisemmin hyödyntää ja muuta, niin sitten me saadaan niin kuin vähän helpommalla näitä niin kuin meidän järjestelmään tuotu. Kuulostaa erinomaiselta. Jos katsotaan tässä meidän aikataulupitoa, niin meillä on kohta aika käytetty, mutta voisiko yhteenvetona sanoa, että Lean System sinänsä tuotteessa sisältää tällä hetkellä jo lukemattomia erinäköisiä ominaisuuksia, joilla pystytään käyttäjää helpottamaan, luomaan älykkyyttä. Toki taas sitten elämän realiteetit, eli data pitää olla kunnossa. Siihen onneksi löytyy myös paljon erilaisia työkaluja auttamaan että sen datan laadukkuuden osalta. Ja nyt ollaan lanseerattu myös sitten niin kuin uusia tapoja tuoda entistä enemmän rikkaampaa dataa tämän päätöksenteon osaksi. Ja tuotekehitys tässä lupailee myös tuleviin versioihin paljon uusia mielenkiintoisia ominaisuuksia. Toivotaan toki, että ääni on kuulunut kaikille koko webinaarin ajan. Julius tuossa lupasi, että äänellinen versio joka tapauksessa laitetaan jakoon. Kysymyksiä ainakaan tänne päin ei ole tullut. Jos joku haluaa semmoisia vielä laittaa, niin mielellään vastaanotetaan ja voidaan tässä vielä vaikka muutama minuutti yliajallakin vastata. Ja joka tapauksessa mielellään otetaan tänne Roimalle feedbackia, ehdotuksia, näkemyksiä, miten tämmöisiä niin kuin älykkyyttä tai algoritmiikkaa sisältäviä toimintoja te asiakkaat näette, että
tarvitsisitte järjestelmään tai minkälaiset auttaisi teitä siinä teidän päivittäisessä työnteossa. Joo, kiitos.